Useimmat muistavat varmasti ehkä mainoksen, jossa negerikuoro lauloi "Tänään ostetaan halvan maukasta lakritsaa". Mainos oli hieno, mutta silti me uskallamme väittää, että vielä maukkaampaa lakritsia löytyy Kouvolasta, Papulan vesitehtaasta. Kouvolassa Tornionmäen kaupunginosassa sijaitsee tehdas, johon koululaisryhmät tutustuvat kovin mielellään kohentaakseen tietouttaan yritysmaailmasta. Jo tehtaan pihamaalle saapuessaan ensikertalainen arvaa, mistä on kyse. Ulkona leijuu makean tuoksu. Papulan vesitehdas on Viipurissa perustettu limonaditehdas, joka sittemmin siirtyi Kouvolaan tekemään lakritsia. Tehdas on kouvolalaisille tarkoin varjeltu instituutio. Lakritsimestari Mika Kovasiipi tietää vuosien kokemuksella, kuinka maailmankuulu lakritsi syntyy. Taikina vain on hieman suurempi kuin tavallisella kotileipillä. Nyt siellä on melassia ja siirappi. Siellä on 1 ämpärillinen vettä. Ja nyt laitetaan sitten vehnäjauhoja. 180 kiloa sinne. Tämän jälkeen laitetaan sitten pyöriin ja sekoitetaan noin vehnäjauhot. Jauhot on nyt sekoittunut. Ja sitten lisätään aina vettä. Ämpärillä aina kerrallaan. Kun lakritsikasvin juuri on saavuttanut jaloimman asteensa, se ei enää kauaa tehtaan varjossa vanhene. Se tavara myydään tuoreena, niin me ei tehdä varastoa täällä ollenkaan. Et sitä mukaan kun tarvitaan, niin keitetään. Kouvolan lakritsi leviää yli koko lakritsia syövän maailman aina Kanadaan saakka. Suussa sulavan lakritsin resepti on luonnollisesti salainen. Sen verran tiedämme, että Kouvolan lakritsi on ainoa, joka keitetään perinteisesti avokattilassa. Se on se laatu, se valmistustapa, millä se tehdään. Ja sitten valmistusprosessi kestää niin kauan, että se aromikin ehtii siinä kypsyä. Suomen paras lakritsi, Kouvolan lakritsi. Tämä on erittäin hyvä lakritsia, eli lakua näemmä Kouvolasta. Hillityn porvallisen charmin kehdosta löytyy jotain reipasta ja meininkiäkin, paitsi Twist Erkiharju, joka luultavasti syö näitä lakritseja myös. Seuraavalla jaksolla tapaamme Kiuruveden suurenpojan, valkeitten lakanoiden ministerin Ismo Apellin. Kuten vanha laulu sanoo, Kiuruvees, järvinees ja rantoinees, mutta nyt mainoskatko.